Terve, se olisi kuulkaas vuosi vaihtunut täälläkin päin ja tuossa on juhlittu uutta vuotta ja joulua ja syöty ja juotu ja nautittu oikein vimpan päälle, mutta kun arki se koittaa väistämättäkin ja niin se koittaa tänne AP:n keittiönkin, niin ajattelin, että jos tekisin seuraavaksi semmoisen ihan arkiruuan, ihan helpon nopean arkiruuan, kana, sitruunainen kana, kun ei sulta pakasteesta kuin jääkaapista paljon muuta nyt sitten löydy. Ja oikeastaan kinkkua on tullut sen verran paljon syötyä, että palataan taas niin kuin juurille. Ja tehdään tommonen tosiaan arkiruoka, ala, kana ja sitruuna ja siihen vähän jotain päälle jotain mausteita ja sitten hyvät perunat siihen toki. Ei mitään simppeliä ruokaa, mennään sillä ja katsotaan mitä tapahtuu. Eli ei muuta kuin tervetuloa makumatkalle ja kiitos kaikille uusille tilaajille. Ei mitään, tämä vuosi taas lähtee käyntiin näin. No niin, ja tässähän nämä kaikki ainekset tähän sitruunaiseen kanaa arkiruoka hässäkkään nyt sitten on. Ja tässähän on tämä ylhäinen pääraaka-aine, eli suomalaisen kanan rintafile. Sitten meillä on täällä mausteita. Noita mausteitahan voi laittaa tosiaan, niin kuin jokainen tietää, niin omanlaistansa. Mulla on täällä nyt kaijanepippuria. Anteeksi, toi on paprikaa. Kaijannepippuria, mustaa pippuria, pikkusen suolaa. Ne laitetaan nätisti sekaisin. Eli tehdään ihan tämmönen niin sanottu marinaadi tähän. Valkosipuli siihen vielä ilman muuta. Otetaan siitä kuore pois. Noin. Ja raastan sen nyt sinne. Eli hoidetaan tää silleen niin kuin vaikeimman kautta. Saadaan tuohon vähän marinaadiin sitten semmoista aivan upeeta makua. Eli tämmöisellä ruostiraudalla se siihen kuulkaas vaan laitetaan. Kynsi riittänee. Mausteiden suhteen, niin kun aina on sanottu, niin jokainen tekee niin kuin itse parhaaksi näkee, mutta tähän mun reseptiin tulee nyt tällaista näin. Kokeilkaa. Eli siinä on valkosipulia. Sitten se toinen pääraaka-aine, eli itse asiassa tehdään niin, että otetaan tosta niin ihan ekana myös raastimella siihen vaan pintaan. Eli tää pestään ensin, siis molemmat pestään, mutta tämä varsinkin. Ja sitten tosta pinnasta vaan niin otetaan kuorta silleen, että sitä ei mene tonne niinku ihan valkoiselle asti, että tosta sopivasti. Tää nimittäin on nousee ihan uusiin fääreihin, kun otetaan kuorta tuosta. Noin. Ja sitten totta kai hieman myös sitä itse sisustaa sieltä. Ai että. Pikkasen alkaa olla melko lopussa, mutta tomaattipyrettä. Noin. Sitten eikö aina on niin, että jotain vihreitä pitää olla, niin nyt sitten persiljaa. En mä kyllä näin paljon sitä tarvitse siihen, mutta sen verran kun siihen vähän haluaa, niin saadaan vihreyttä mukaan. Eli tolleen pieneen pakettiin ja siitä sitten. Noin. Yes. Niin, siinä alkaisi olemaan kaikki, mutta sitten vielä vähän öljyä siihen ja ihan rypsitään rapsiöljyä, että saadaan vähän liukastetta, niin pikkusen siihen pintaan. Katsotaan, riittäisikö tuo ja ei muuta kuin sekaasi. Ai että. Tämä on pikkusen vielä. Noin, siinä on meillä
Marinaadi valmis. No niin, sitten tää pääraaka-aine. Eli siis tämähän on tämmönen vähän paksunpuoleinen, niin suosittelen, kannattaa kokeilla. Siis voihan se laittaa pannulle tästäkin ihan suoraan, mutta vedätte sen fileen kahteen osaan. Ja silloin meillä on tällainen vaihtoehto. Eli tässä vetasin siis kahtia, ne on mukava ohut. Slice tulee nopeasti. Nopeasti kuulkaas tuolla pannulla ja ei muuta kuin siihen vaan. Ja laitetaan pinta täyteen. Ai että. Noin, molemmin puoli. Sitten tällainen grillipannu on kiva täysille. Ja hetki annetaan vetää se siis ihan niin kuumaksi melkein kuin se tästä lähtee ja ei mitään öljyä pinnalle. No niin, ei muuta kuin pannulle varovasti tirisemään. Nää tulee kyllä sitten niin kuin supernopeasti. No. Laitetaan sinne vielä pari tomaatit sekaan. Ja siinä on sopivasti öljyä, niin se ei tuossa pinnalla, niin se ei muuta sitten kuulkaas kaipaa. Pyritään pitämään ne tuossa ihan vaan liikuttamatta. Näin. Tulee nopsa. Otetaan tuosta. No niin, ja perunakki alkaa olla valmiit. Siitä vaan muussin tekemiseen. Persut sinne ja pikkusen sekaan sitten maito voi lillinki. Mielellään kuumana on huomattavasti helpompi. Näin. Ja toki suolaa. Perunoihin suolaa. Suolaahan perunat kaipaa. Sitä on onneksi helpompi sinne lisätä kuin poistaa. Näin. Ja jos sitten tuntuu, että se ei mene vieläkään tarpeeksi sitko, niin ei muuta kuin maitoa lisää. Miltä se maistuu? Hyvälle. Se on valmis. No, tää on simppeliä. Simppeliä arkiruokaa. Kana on aina hyvää. Noin. Siinä ei tarvi muuta kuin hyvää perunaa. Sitten se kana. Noin. Siitä molemmat päälle. Vähän punaista sekaan. Noin, ja sitten vielä aavistus siihen sitruunaa päälle. Jes. Siinä on meillä kuulkaas arkiruokaa. Tämä ei tarvi mitään muuta kuin hyvää mieltä ja ääntä kohti. Se on. Maistetaas tuosta. Oi vitsi. Jälleen kerran. Ei mitään. Toimii. On mehukas pihvi. Kerta kaikkiaan. Katsokaa.